No niin, aloitetaanpas nyt Minecraftin pelu. Ja spawnattiin viidakko ja mulla on tää dirtti, kun mä pukasin tähän. Te kyllä tiedätte ne alkupugit joskus. Kerätään tästä vähän näitä. Niin saan tehtyä farmitkin näistä. Onko täällä koali? On, jes. Hakataanpa nyt. Onko tää iso puu? Ihan sama, mä hakkaan tää silti. Minä tykkään hakata aina ylhäältä. Tässä kestää nyt vaan hetki. Hei! Pääsin ylös! Pääsin ylös! Pääsin ylös! No niin, hakataan. Oh, piersin. Säplänki voimaa. No niin. Tehdäänpä tästä crafting table. Noin. Saatiin achievement. Sitten tästä puupikkakse. Hakataan tästä nämä koalit. Ja mun pitää katsoa yksi juttu. Joo. Tehdäänpä vähän itse asiassa. Eka pitää tehdä tämmöinen juttu. Ja minä sanoin nyt tämä, että ette sano, että pelasin hardilla. Minä en pysty siihen. Ja tähän tulee meidän talo. Ainakin väliaikaisesti. Minä tykkään näistä luolatiloista. Minä niin tykkään näistä. Heti tuli. Voi. Missäköhän se on? Mua pelottaa. Oi, sä pelästät. Minä hyppäsin melkein penkiltäni. Noin. Tässä on toi. En kyllä Ei kai vaan frapsi taskussa asu, kun tuli tuo. On minun frapsi ei jostain syystä halua toimia. Ai niin, ja sitten pakko mainostaa, että käykää tilaamassa toi jonkunlaisen miehen kanava. Se on niin mahtava äijä oikeesti. Saako tehdä tänne jopa jonne Team Fortress-videon? Niin että pyytäkää häneltä sitä. Ja sitten hänethän voisi Steamissäkin pyytää kaveriksi samoin minut. Minä oon Viakareli ja Timppamaa YKK:n ja se jonkunlainen mies on... No Viakareli ja jonkunlainen mies. Jonkunlainen mies.
Nakkan puukki. Pakko mainostaa. Katso tätä nyt ihan varmuuden varalta. Ja koska tän nimikin ihan Minecraft, niin heti alkaa mainaamisella tää. Joo, minä oon yrittänyt aika monta kertaakin kuvata TF ja tätä mineekin, mutta tuo Frapsi on kusassu, niin nyt jos tää toimisi. Ja toivottavasti tässä on ääni. Kun sulla yhdessä videossahan siinä ei oo ääniä. Se olikin hiljainen video. Hei, minä voisin hakata vähän se furneisi. Noin. Hakkaanpa vähän lisää vielä. Mä hakkaan tän puukin paskaksi. Suoraan sanottu. Näet tämän lehmän paska. Siitä alas. Ei ollut kyllä mikään tarkoitus, mutta sillä ei vaan mitään, se on tehnyt jo. Ja minua palauttaa tuossa Escape toni ääni. Ja tämä jatkuu. Et rajoita. Tule nyt. Tule. Yes. Osaan tappaa creeperin. Tämä on kiva. Voi tehdä armut. Ja vähän työkalujakin. Ei ku... Häh? Tuolla? Minulla pitää olla kuitenkin sen furneissi. Nyt tehdään tästä tää furnace. Hakkaa nyt se. Hakkaa. Tarvitsen yhden.
Nakkaan tästä nämä. Nää koivut. Tammet ainakin pois. Ja älkää huoliko, kyllä se minun jonkunlaisen mihin se multiplayeri tulee jatkumaan. Että siitä ei tarvitse huolia. Tämä näyttää aika hienolta jopa. Käydään toki vielä tuonista vois lopettaa tämän jakson tähän näin. Söpö pikku lepakko, söpö pikku lepakko, söpö pikku kuollut lepakko, söpö pikku kuollut lepakko. Sinne meni. Mitä? No niin, nyt se on ainakin söpö pikku kuollut lepakko. Perse. Ei voi olla totta. No niin, lopetetaanpas jakso tähän.